Päivää ihmiset ja tervetuloa uuden Out for Adventure seikkailun pariin. Me ollaan taas perinteisesti Kevinin ja Mikkokin tuolla jossain taustalla käyskentelee kanssa ja myös Reima, perinteinen KX-koira. Lähdettiin tällaiselle pari yö viikonlopun reissulle tähän Keski-Suomen alueelle pyörimään. Nyt on perjantai, työt on tehty tältä viikolta ja just saavuttiin Kiiskilänmäelle. Multialla ollaan. Tää on eteläisen Suomen korkein kohta. Tässä on tommonen näkötorni. Sitten tässä on laavua ja kotaa. Ja ajateltiin, että tässä voitaisiin olla tämä yö ja katsella maisemia tuolta tornista. Ja sitten huomiselle ja sunnuntaille on sitten luvassa semmonen vähän niin kuin rengasreitti, että mennään tästä ensin pohjoiseen ja käännytään sieltä sitten takaisin etelän suuntaan jossain huomisen paikkeilla ja sunnuntaina sitten takaisin kotiin. Ihan hauska tämmönen loppusyksyn reissu tähän näin. Ruskareissu. Tavallaan. Vähän niin kuin. Niin, kierretään Keitelettä oikeastaan. No muun muassa sitä. Kyllä. Mutta nytkö pitäisi mennä tonne ylös? Mennään katsomaan tonne ylös nyt, että mitä sieltä näkyy. Vähän harmittaa, kun nyt olisi nimittäin se komeetta kanssa tuossa noin meneillään, mutta sitähän ei näin pilvisellä säällä näe. Sääennuste lupas huomiselle illalle vähän selkeämpää säätä, että jos ollaan semmoisella paikalla huomeniltana, missä ei puut estä näkyvyyttä sitten, niin voisi olla mahdollista sitä komeettaakin nähdä sitten kiikareilla, mutta tänään ei. Tää kopteri ilmaan ja lentää pilviä yläpuolelle. Niin. Totta. Hei. Sitten se vaan lentää pois. Kippis. Kiiskilänmäellä. Kyllä. Ihanaa Jim Beamia.
Kiitos Kiiskilämmäki. Tosi hyvä kota viettää aikaa ja yö meni rauhallisesti tässä ympäristössä. Nyt matka jatkuu kohti pohjoista Keski-Suomea ja Perkausvuoren näkötornia. Tosi mukavia reittejä ollut ajella tässä nyt. Kyllä tää Keski-Suomikin on tällainen niin kuin pohjoisosiltaan ja näin, niin aika tällaista harvaa asuttua erämaista seutua. Täällä on tosi paljon tämmöistä hyvää pientä hiekkatietä ja muuta vastaavaa. Ja eikä nyt ihan, no toki täällä on enemmän asutusta kuin jossain aivan itärajalla ja näin, mutta siitä huolimatta hyvinkin niin kuin harvaa asuttua ja mukavia reittejä. Aletaan lähestymään sitä Perkausvuoren näkötornia tässä pikkuhiljaa. Me ollaan nyt ajeltu tommonen 2,5 tuntia sieltä edellisestä leiripaikasta ja pikkuhiljaa ollaan perillä sitten tossa. Siinä voisi syödä vähän lounasta ja katsella maisemia sieltä tornista ja sitten lähtee etsimään leiripaikkaa tälle illalle. Nähdään kohta Perkausvuoren näkötorni. Näkötorni. Tuolla näkyy näkötorni. Perkausvuori oli tämä paikka. Mitä lienee näkötornista näkee? Jotain. Vaikka näkee näkötornin tästä. Niin. Jotain siellä on niinku perattu tai perataan. Kaloja kenties. Kenties. En tiedä, jotain sellaista. Toivottavasti, mutta syö lounasta myös tässä samalla sitten. Ja lähdetään sitten etsimään leiriä tälle illalle. Tossa on joku hirvimies ollut passissa selkeästi. Täällä on nyt tosi paljon ollut tällä alueella niinku tämmöistä oranssia väriä hatuissa ja takeissa, mitä on ihmisiä autoilla on tullut vastaan. Ja no yhtään semmoista niinku kiväärimiestä tienvarressa ei ole nähty, mutta tosi paljon. Kuumimmillaan tuo hirvestyskausi. Tosi paljon maastoautoretkeilystä saa irti, vaikka ei esimerkiksi Lappiin asti ensin ajelisikaan. Paljon on nähtävää ja ajeltavaa aivan lähiseudullakin. Muistakaa hyödyntää retkipaikkaa. Sieltä hyvät vinkit reissukohteille ympäri Suomen.
Noin. Hirmu kätevät eBay-valot tuohon nyt saatiin valaisemaan meidän tätä keittiöaluetta tässä. Ne saa myös... Näin. No joo, toihan on kivaa. Niin, se on ensiksi kokkaa ja sitten diskoa. Kyllä. Ei oo punaista valoa, mutta onneksi nyt ei oo ötökkävaaraa enää näin myöhään syksyllä, niin ei tarvitse sitä punaista valoa välttämätöntä olla. Eikä myöskään olla millään millään sen tapaisella niinku red light districtilläkään. Niin ei oo, ei sekin totta. Joo. Oikein hyvä. Hei, leiripaikka löytyi. Kärnäkosken laavulla Viitasaarella ollaan. Ja päivä meni hienosti. Oli hauskoja reittejä. Eikö se ollutkin? Oli. Tosi hauskoja reittejä. Hyvää pujottelua. Sellaista. Nyt viime reissu hirviburgerimies laittaa hirvipihvit. Hän on erikoistunut näihin Hirveisiin ruokiin. niin, sen tyylistä. Joo. Kaikki alkaa olla. Mikko sai maateltalleen tuosta paikan ja meidän autot on tasassa kivasti ja siitä vaan ruoan laittoon ja illanviettoon. Eihän kello edes ole vielä paljon. Se on 6:45, että meillä on hyvin tässä vielä aikaa. Ikävästi vaan tää syksy tuo mukanaan tämän pimeyden ja nyt jo on tosi pimeä. Minkäs teet? Näillä kuvilla. Shady Cook. Täällä ollaan eBay-valojen valaistuksessa kokkailemassa tämmöstä kanalinssihässäkkää, johon tuli vähän höysteeksi sitten tomaattia, pinaattia ja valkosipulia, isokyntistä valkosipulia ja sitten hirven ulkofilepihvejä höystetään suolella, pippurilla ja tietenkin milles muulla kuin riiston maulla. Tämä alkaakin tää siis riisilinssi hässäkkä varmaan pikkuhiljaa olemaan valmista, niin ruvetaan paistaa pihveä. Kävi pieni accidentti. Sitä erikoisesti pieksämään. Oltiin menossa tuonne polun päähän sillä ajatuksella, että nähtäis sitä komeettaa tuolla. Että tuo niin kuin järven selkä aukeisi tuosta sillä, että me nähtäis sitä komeettaa. Ja no, sehän ei pitänyt paikkaansa. Komeettaa ei näkynyt, mutta astuin semmoiseen silmäkkeeseen. En tiedä mikä se oli, mutta joku siinä, se polku meni, mutkitteli sitä rantaa pitkin, niin siinä oli joku semmoinen kiveenkolo, niin sinne sitten suoraan ja polvea myöten sinne. Ja nyt tässä kuivatellaan sukkaa ja kenkää ja housunlähettä. Mutta yllättävän hyvin ne tuntuu tässä nuotion ääressä kuivavan. Housullahan on toiselta puolen jo kuiva. Tältä puolen vielä. Ihan hyvä kuule. Ei tässä mitään. Onneksi on nuotio. Onneksi on nuotio.
Kärnäkosken laavu ja sen ympäristö oli kyllä erinomainen leiripaikka. Tilaa oli vaikka useammallekin autolle, kota oli suuri ja tilava ja huussikin löytyi. Nelostieltä ei kovin kauaksi tarvitse ajella tälle laavulle, joten paikka sopisi esimerkiksi myös yöpaikaksi matkalla etelästä pohjoiseen. Päivän aktiviteetti luola. Lähdettiin sitä nyt etsimään tässä ennalta katsottu kartasta, että luola pitäisi olla. Mä en oikein tiedä, että onko se sitten jotenkin ajateltu, että sitä luolaa käytäisiin tarkkailemasta niinku veneellä järveltä päin vai täältä maaston kautta, mutta me nyt mennään maaston kautta. Koitetaan se löytää. Ja autot jätettiin tonne semmoisen metsäautotien päähän ja kääntöpaikalle. Ja tästä nyt sitten jonkinlaisella suunnistustaidolla löytää se luola. Katsotaan kuinka meidän käy. Täällä joku lähetti. Meistä tuli nyt geokätköilijöitä Niinkö? tässä samalla. Kyllä tässä saisi aika tiiviisti asua, jos tää olisi sun luola. Niin. Tää pitäisi kovasti siivota, kun tänne on tuonut joku tällaisia isoja kiviä. Totta. Se ei tää ehtoon pitämällä mennäkään tästä. Niin se varmaan. Mieluummin No, on kyllä. Ei kun sinne vaan ryömmää. Katsotaan kuka pääsee pisimään. Ilveskolo oli hyvä ja nyt suunnistellaan takaisin autolle. Minä ja Mikko otettiin eri reitti ja Kevin löysi toisen reitin. Katsotaan, ollaanko me vai Kevin ja Reima sitten autoilla ennemmin. Nyt kävellään tällaista ihan tietä. Ja jostakin tästä mutkasta meidän pitäisi lähteä painottaa sitten tuon aukon poikki tonne. Siellä se meidän autot taas sitten olisi. Ihan hauska reippailu tähän. Joo, Eikä edes mennyt kuitenkaan kauan. ei, helpompi jos tän kautta tien kautta tulla. Ilves kerran on melossa. Ei. Sallia. Ilveskolo. Niemisjärvi. Reitin loppu. Niin se on. Joni, miksi teillä on niin pitkät jonot aina tässä grillroomilla, kun ei saa ruokaa, kun se on niin hyvää, mutta ei jaksa jonottaa? Niin, meinattiin, että käytäis syömässä tossa noin, mutta on niin pitkät jonot nyt, että ajellaan tästä tallille ja siitä sitten kotiin. Johan sitä joutaa kotiakin tässä menemään. Mutta kiitos. Kiitos. Kiitos.
Kiitos teille. Tykkää videosta, tilaa kanava, kerro kaverille ja kommentoi. Ja muistakaa huoltaa jarrut. Mulla taas pomahti jarruleet. Nyt ei oo edes Utsjoella sitä ystävällistä huoltamo-ihmistä tässä nyt apuna, mutta nyt heidän samaa taktiikkaa käyttäen. Kyllä. Siellä on lukkopihti ja nippusiteitä, niin homma hoituu. Homma hoituu. Kaikki korjaantuu aina niillä. Joo. Hyvä. Kiitos, hei.